Moro vaan kaikille. Täällä ollaan Viiatin tykönä ja nyt on ollut semmonen homma, että mä en ole kuvannut sitä, mutta on laitettu tähän uutta lasia paikalle. Ja on ollut iso ongelma se, että tämä lasi alareuna kun painaa kiinni, niin se pullistaa niin paljon vasta, että sitä ei saa tonne reunan taakse. Ja kokeillaan tänään sitten laittaa puristimien avulla se paikalle. Ja ei siinä oikeastaan muuta kuin alkaa puuhailemaan, että jos se vaikka onnistus. Ja muutenhan tuo lasi olisi täällä niinkä ihan ok. Että täältä näkee, että tämä kumi, niin sitä ei saanut taitettua tuohon päälle, kun sitä käsiin laitettiin. Kokeillaanpa saataisiko sitä puristimilla autettua sitten. Ja siitäpä lähdetään. Noniin, lasi olisi paikka. Siinä se olisi. Menipä nätisti. Tämän kanssa tapeltiin vissiin 5 tuntia aikaisemmin.
Jees, ovilasi oli paikalla. Ei pitäisi ottaa tätä yläossaa, en kuvannutkaan, mutta enkä tiedä onko oikein asennettu. Mutta on se siellä nyt paikallaan. Ja tosiaan ilman puristimia yritettiin eilen pari tuntia punoa tuota alaossaa paikalle. Niin ei se vaan mene ilman puristinta. Täytyykö he puristimilla vähän puristusta siihen? Ja sai käänneltyä rauhassa nukkumiin, niin sitten se meni. Tämä vinkiksi siis muillekin Fiatien tuovan osin vaihtajille. Mutta ohjettama ei ole ja eikö ole varmaan sitten onko oikein tehty. Eikä mitään väliä, se on paikalla. No niin, ei se ole heikun keikun ja kiitos kun katsoit videon.